Kivääriä näkeekä pommeja. Sitkeästi rakennettu. Thank you.
sitkeästi rakennettu. Tuottaa piippu tämä mähtä alas tuolla. Mitäs tää tähtää? Ei mitään vanhoja juttuja nähdä. Joo. Siitä oli meidän katki kättä vuodesta. Se on helppo, kun nyt on irti tollaan, niin helppo. Katso joku tomu. Tuu vanhaa kulmaa enemmän kuin ihminen. Täällä on tällä puolella, kun tää on joku tää juuri. Jättekö anka irrottaa, kun meni ihan palasi. Sano, että se lähtee siitä vaan, kun lykkää tuolla on. Me osaa, että ei se ole pitkällä tapaa. Se on helppo kato kerättyä, kun lähti tiille kato ihan erilleen, niin helppo kerättyä. Hirsi saakkarikki kuule. Tuolkoinen on hirsi varmaan saakkarikki. Tuolkoinen on hirsi saakkarikkilanka. Thank you.
niin hyvä pelli. Aika lailla sitkiä on.